Moi! Mä ajattelin tänään käydä ostamassa seinäkalenterin, tai siis kävinkin. Menin siis Prismaan. Prismahan on aivan loistava kauppa. Sen kokoisesta kaupasta, Suomen toiseksi suurimmasta Prismasta, eli siis Lappeenrannan Prismasta, pitäisi varmasti löytyä seinäkalenteri. Sellainen, missä on 12 kuukautta. Siellä on pienet semmoset ruudut, mihin voi kirjoittaa jotain omia menoja. Siellä on päivämäärät ja vaikka nimipäivät ja joku kiva kuva siinä ja tälleen. Joku mihin mä siis voin merkitä mun menemiset. No, totta kai. Mä menen Prismaan. Sitä venäläisten määrää, sitä käytävien määrää, sitä tavaran määrää, mutta ei yhtään ainutta seinäkalenteria. Ei. Mä ainakin joku tunnin tai ainakin 45 minuuttia kävelin siellä toimistotavaroiden luona, leluhyllyillä, lehtien luona, askartelutarvikkeiden luona. Ihan missä vaan, missä voisi olla yhtä seinäkalenteria. No ei ole. Voi hitsi. Oikeesti, mulla mennäs niin pala hermot. No sitten minä pyöräilen kuulkaas suomalaisen kirjakauppaan ja ostan 8 € seinäkalenterin. Mulla oli joku 10 € tilillä. No sinne meni kuule 8 € kun mä ostan seinäkalenterin. Ei mulla varaa tällaiseen. No kuitenkin ärsyttävää. Joka tapauksessa. Mä kun olin sit tulossa pois keskustasta, pyöräilin tossa iloisesti ja pysähdyin sitten yhden sellaisen puun viereen, kun homma sitten mulle tuli viesti. No sitten mun takaa pyöräilee joku ihme pappa. Joo. Silloin oli semmoset hienot poliisilasit. Tiedättekö semmoset peililasit? Sitten sillä oli hieno pipo päässä, mikä oli kyllä tosi nurinpäin. Ja sit se pysähtyi siihen mun kohdalle ja on silleen tälleen. Tiedätkö kuule tyttönen, tässä lähellä on sellainen yhteisöllisyys, että... Aha, okei, missä? Tossa sun ihan jalkojen juuressa kuule. Siinä on muurahaispesä. Tiedätkö sä mitä yhteisöllisyys tarkoittaa? Joo, no kyllä mä tiedän mitä tarkoittaa yhteisöllisyys. Joo, kyllä. Minä olen monta kesää seurannut tätä muurahaispesää. Olen käynyt kuvailemassa sitä useasti videokameralla. Siellä on kuulkas sellainen yhteisöllisyys, että kaikki tietävät mitä pitää tehdä ja kenellekään ei sitä kerrota, mutta kyllä ne sen tietävät. No, sepäs on hieno homma. Joo. Niin no, mulla onkin tässä nyt vähän kiirettä. Jatkan tästä matkaa, mutta... Katsele sinä noita muurahaisia siinä, että kyllä siellä on sellainen yhteisöllisyys, että meidän kaikkien pitäisi jostain sieltä oppia. Okei, joo no. Joo, että hyvää päivän jatkoa vaan. Joo no, samaa sulle. Ihan mielenkiintoiset harrastukset jollakin. Ei mitään. Jos te keksi mitä harrastetaan, niin menkää kuvelemaan muurahaispesää. Joo, hämmentävää. Mielenkiintoinen suomalainen kulttuuri, jossa jos random ihminen tulee puhumaan, niin se on oikeasti outoa. Ja toi oli aika outoa mun mielestä. Mut kuitenkin, ei mun muuta. Tää oli aika random video. Hyvää keskiviikkoa kaikille.